No niin, nyt meikäläinen on tullut kotiin. Täällä joutuu laittamaan näitä verhoja kiinni. Täällä aurinko paistelee suoraan silmille täällä, niin se ei tee hyvää. Että aurinko jatkii suoraan silmille, niin vedetään verho kiinni, niin ei paista aurinko sisään. Eikä haiki sitten, niin verhot kiinni, vaan näin se on paljon parempi. Vielä on vähän tukkonen olo. Tossa ja... Sitten meikäläiselle oli otettu oven taakse. Katsotaan, mitä sinne oli oven taakse jätetty. Tämmönen paperinpalakin oli jätetty oven taakse. Lähdetään katsoa, mitä tää paperinpala sisältää. Tässä on tämmönen paperinpala. Pahviaan tää on. Saa lukea videolla, lukee tässä. Hyvä Niilo 22. Joo, hyvä Niilo 22, joo. Tämän saa lukea videolla. Voi elämää. Elämän iloisuus, pukki on vahingossa tuonut yhden lahjoistasi minulle, ei. Toivomme sinulle hyvää vuoden alun ja onnellista loppuvuotta. Tekisitkö meille luistelu kautta hiihto videoita, niitä olisi kiva, todella ihana katsella näin kylmänä talvipäivänä. Joo. Sitten tässä kysytään terveiset. Eli... Ja tässä halutaan niin kuin jam... Samille, mikä, ei kun Jan, Samuelille, tupetuksen, turpakseen, mikä jollekin terveiset ja Lempäälään. Mitäs muuta tässä on sitten? No tässä oli nyt melkein siinä, ei sitten mitään, mutta kiitoksia tästä, katsotaan mitä se tuli. Tämmönen paketti taustalla on. Tämmönen tää nyt on tää paketti. Joulupaperi ja sit tässä on joku mikä omenamäkki, mikä tää nyt onkaan tämmönen kone. Katsotaan miten päin se nyt siinä on. Onko se nyt vähän väärin päin, mutta katsotaan nyt sitten mitä se sisältää. Niin lähdetään purkamaan sitten paperia sitten. Lähdetään purkamaan paperia, että mitä täällä sitten on. Mikäs tää juttu on? Näin. Otetaan se tästä päältä pois tämä. Näin. Noin. Mites päin tää pitäis kääntää? Näinkö päin tää pitäis kääntää? Ei kun näin päin se pitäis ollakin. Ihan oikein päin se olikin. Oho, ihan oikein päin se oli näin päin. Mikäs mäkki tää sitten on? Onko tää ihan semmonen kone, että tän... Onkohan tää ihan semmonen kone, että tää vaan niinku tää painaa julmetusti. Mitäs täällä nyt puuttuu? Katsotaas mitä täällä on tässä koneessa sitten. Mitäs tässä koneessa sitten on? Takana täällä on tämmösiä liitäntöjä, uspia, puhelinpiuhaa, kuulokeliitäntää, tosta virtapiuhaa. Mitäs täällä muuta on kiinni? Mitäs täällä sisällä on sitten? Katsotaan mitä tää on syönyt sitten sisältää. Tästäkö tää nyt pitäis aueta tää? Näin, pitäis lähteä. Oho! Mitäs tää, mikäs tää sitten on tää peli sitten? Muistia täällä ei ole. Täällä ei ole muistia.
Täällä on joku prosse. Mikä täällä on sitten? Tossa on joku. Katsotaan nyt, laitetaan sitä valoon, että mikä, mitä täällä on kaikenlaista. Tossa on joku jäähdytin tossa. Eiku muistikampoja on tossa. Tossa on muistit. Siinä on ne muistit. Mitä muistia siinä on sitten? Mitäs kaikki? Mitäs täällä? Montako näitä täällä on? Täällä on kolme. Kingstonia ne on. Mutta mikäs siinä sitten lukee? Kolme kappaletta, ei kun neljä kappaletta Kingstoneita. Mutta kun ei saa selvää, että onko tää ihan pelittävä kone sitten. Muuta kuin kone tulille sitten, että onko tää ihan pelittävä peli sitten tää kone sitten. Mutta katsotaan mikä se on sitten. On toi konehomma sitten. Onko tää sitten pelittävä tieto? Oho. Mikäs tässä nyt mättää, että mä en saa tätä koppaa paikalleen? Nyt se ei meinaa mennä kiinni. Jossakin kanittaa joku. No perhana, toinen puoli menee kiinni. Mut toinen puoli kanittaa niin saatanasti. Mikä tässä nyt on, että tää ei halua kiinni? Ja kuuluuko se nyt noin olla sitten? Eiku nyt se meni paikalleen, joo. Nyt meni vähän paikalleen, niin tämmönen peli. Pitää katsoa, että miten tää pelittää. Onks tää just semmonen, että tää vaan lyödään virta päälle ja onks täällä kaikki sitten tulella, niin täytyy kattoo. Täytyy tsiikata tätä Mäkkiä sitten. Et kiitos nyt tällaisesta tietokoneesta ja katsotaan mitä tää sitten on syönyt. Täytyy ottaa tohon. Mä täytyy siihen ottaa toi sakset. Mistä mä nyt sakset äkkiä tempasen? Helkatti kun mä olin tänne oikein. Hakee näitä saatanan saksia täältä kaukaa, kun ei oo saksia hollilla, niin me edun ne sakset nyt hakemaan täältä, niin kiitos nyt lahjoituksesta oikein kovasti, ja sit mun piti asiaakin, mulla oli, että älkää nyt ihmeessä tarvi hermoilla sitten. Mä en ota kommentteja pois, vaikka mä laitoin sillä, että otetaan ne kommentit pois, kun että otetaan kommentti pois, kun olisi paskaa kommentointia, niin ei se tarkoita sitä, se oli vaan huumoria se voisi olla, mutta ei kannata sitten siitä ihan tuo sitten. Mitäs täällä sitten tulee? Täällä tulee ihan teepaita. SKK:n haukkari teepaita, kiitoksia. Onko tässä joku teksti? Olkaa sitten nyt siinä hetken. Tämmönen. Mikä? Römpsämies. Römpsämestari iskee jälleen. Ihan ok, tommonen teepaita. Siitä mitäs muuta. Tää on sitten syöny. Joku saakutin tämmönen niin kuin kynttilä, joka laitetaan tonne hautuumaa kynttilä. Sitten on nuudeleita. Pussi. Taas on hautuumaa kynttilä. Sitten on. Ai, nää on siistit. Ai, et on siistin näköiset kissa. Laput. Kiitos niistä, ihan ok. Tää makaronia. Taas on pari pussia makaronia. Mikäs tää on sitten?
mikä tää on? Tästä mulla ei oo mitään hajua. Huh. Ei sano mulle mitään, mikä nää on. Kiitoksia nyt siitä kovasti. Mitäs näksejä tällaiset on? En oo nähnyt tällaisiakään. Kiitoksia niistäkin kovasti. Mikäs tää on? Sitten on tämmönen. Pitäisikö tähän puhaltaa? No antaa se sieltä pienen äänen sitten. Mitäs sitten? Celsius lämpömittari, se on siisti, kiitoksia. Mitäs sitten? Mikähän tää on? Oho! Se on tosta reunasta vähän rikki, mutta muuten ihan siisti tämmönen. Kiitoksia, kiitoksia. Oho! Jonkunlaisesti käytetty polkupyörän pumppu. No kiitos siitä. Mikähän? Mitähän tällainen on? Kiitoksia, kiitoksia. Sitten hammasharja. Oho. Bonaa, bonaa. Pastapollo, pastapallo. Kiitoksia vain. Sitten mitäs muuta? Sitten ois Bonalta taas. Liha ja kasviksia, vai mikä tää on? Kiitos vaan. 8 kiloisille. Kiitos, kiitos. Oi vitsi, mikäs se sitten oli se äskene? Mikäs se äsken oli? Sitten oli taas tämmönen. Naudanlihaa lapsille. 12 viikkosille, kun tää on alkaen 12 ikä. 12 kiloa, vai mitä tää on? Sitten on ihan paketti, ihan tämmönen. Tässä on vielä paperi, tässä on tämmönen paperi päällä vielä. Tämmösiä, en tiedä mitä nää on teetä. Jotain chang chang, ching chong teetä, jotain oikein kunnon teetä. En tiedä yhtään mitä teetä sitten tää ois. Vai mitä hittoa tää on? Sanokaa, sanokaa joka tietää, niin osaatteko se sanoa mitä teetä, mitä tää ois? Onks tää teetä vai mitä tää on sitten? Jos joku osaa lukea kiinaa, niin selittäkö, että meikäläisille mitä tää on. Ei sano meikäläinen, ei sano mitään meikäläisille. Kiitoksia, iso kiitos siitä. Sitten tämmöset käytetyt vispilätki. Rikki on toinen, on mennyt rikki. Sitten täällä on tällainen pastajuttu. Kiitos siitä. Mitäs sitten täällä on? No täällä on vispilä, täällä on tää kone sitten. Tosi käytetyn näköinen, roiskeita on ja on käytetty tämmönen vispiläkone. En tiedä tuleeko käyttöön. Täs sitten löytyy, sitten on paketti leipää reissumiestä. Se on aina hyvä toi reissumies. Sitten on joku. Sitten on tällainen kirja. Tää on tyttöjen oma vitsikirja, kun tää on. Nyt on aihetta nauraa. Vitsien maailmassa. Joo, tää on tyttöjen kai joku vitsikirja. Onks täällä vielä jotain? No onhan täällä sitten sitä makaronia, oli 3 pakettia makaronia, 3 pussia. Sitähän alkaa taas oleen kilotolkulla, kohta 2 kiloa makaronia löytyy. Mitäs vielä sitten? Oho, nyt tuli kyllä komee, nyt on komee, tää on komee.
Moi, morjes, tää on komee. Tipi. Ai, ai. Nyt on kyllä komee tipi. Kiitos siitä. Oho. Mitäs sitten täällä vielä on? Sitten on joku hevoskirja. Takaisin satulaan. Nuorten tyttöjen kirja. Ei ole sitten meikäläiselle. Sitten on tällainen... Onks tää K18 leffa tää on? Näytetään tää nimi nyt, ton... Missä se nimi nyt näkyy? Siinä on nimi. Noin, sellainen siitä tuli. Se oli sitten siinä. Hei, kun 4 pussia makaronia vielä olikin. Pussi makaronia löytyi. Siinä oli vielä makaronipussi. Ja... Sitten tämmönen, vielä tämmönen salakkukin löytyi. Salakku täällä on vielä kans. Joo, tota... Ensiksi tuli makaronia. Tässä on nyt 4 pussia makaronia. Sitten on tällainen salakku. Ja tää salakku on sitten tota... 8 makaronipussia on tässä salkussa. Plus sitten 2, 4, 6, 8. 12 pussia hiilaripaskaa makaronia sitä hiilaripaskaa. 12 pussia. Sitä on jo, voin sanoa, että sit on kohta, sit on 3 kiloa, 2 kiloa, sit on niin perkeleesti sitä makaronia. Että... Se on sitä halpaa, mutta se ei ole syötävä, se ei ole ruokaa, se makaroni ei ole ruokaa. Mutta ei siitä sen enempää, kaikki muut on ruokaa, mutta kiitos lahjoituksesta, ei haittaa makaronia, nyt tuli taas. Katsotaan mihin mä saan makaronia, tai mitä nyt kehitetään makaronista, tai ei kehitetä yhtään mitään, mutta... Tää lahjoitus oli 5/5, kiitoksia näistä ja näistä, just tällaisista, että... Tämmösiä mua kiinnostaakin tämmöset erikoiset jutut. Ei nyt makaronit niinku se on suomalaista. Makaroni, se ei oikein kiinnosta. Mut nää kiinnostaa, tämmöset erikoiset jutut. Ja tällaiset, mitä tällaisetkin on. Mitä nää on, tällaiset just erikoiset, nää. Kiitos näistä kaikista. Ihan 5/5. Meikäläisellä on vähän tukkonen olo vielä, niin ajattelin kohta lähteä ehkä nukkumaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Otetaan pienet päiväunet, niin jaksaa taas. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.